No niin, tuomari, peli käynti ja pallo liikkeelle nyt. Ei tätä jaksa kukaan enää nootella. Ja siitä lähtee Teemu Mäki lähtee ampumasta. Teemu ammu! Yes! Kukkola Teemu Mäki ampuu pallon suoraan verkkoon. Aivan loistava laukaus Teemulla. Siinä on avattu KPV:n ensimmäinen maali. Ykkösessä kaudella 2016 Teemu Mäki on viimeksi nähnyt tommosen maalin, joka toi Beckhamin koostetta YouTubesta. Aivan loistava laukaus. Joten nämä kaverit tietää, miten se tehdään. Tietävätkö he, miten nostetaan KPV Veikkausliigaa? Se nähdään tänä vuonna tai tulevina vuosina. Ja sitten ollaan valmiita lähettämään palloa taas boksiin. Sieltä se lähtee. Kuka sen nousee tänään? Dabda päähän tulee! Vielä! Felix on budjepytissä maalin. Dabda pohkee samalla tavalla kuin Honkaa vastaan pallolta kaukaa. Se putsataan. Mutta nuori poika PS Kemissä viime kauna maalin tehnyt Felix Gustafsson laittaa näitä jatkoon sisään. Mun mielestä Kemi aika löysästi puolustettu. Ville on sinne vapaana vieressä, ottaa rinnalla haltuun, palaa takaisin mäelle. Mäki takaisin Villelle, laita Ville pallo boksiin. Luokkaa keskittää! Maali! Riman kautta kukaan muu mukaan kuin Tsipatsu Vosili puskee tämän kauden neljännen maalin. Näyttää jo, että se menee yli, näyttää, että se menee rimaa, mutta se menee sisään. Johan oli loistava puskuakin, eikö ollut? Joo, oli hieno pusku takaa yläpesään, ne on pahoja maalivahille ja ennen kaikkea toi, ettei lähdetty väkisin puskemaan sitä pitkään sinne, vaan pelattiin, kun siinä oli sivuraheitossa oli selkeä ylivoima mahdollisuus. Ramani Kaija menettää sinne pallon, Damne poimii sen lopuksi. Pelaa Tsipatsulle. Tsipatsu tulee läpi ensimmäistä miestä. Ammu Tsipatsu! Ai, kuka pystyy pitämään tätä miestä? Ei kukaan tässä sarjassa! Riisto, veto ja maali! Venttiin ei voi tulla mitään alakulmaan! Hän on tällä hetkellä tämän kaupungin keisari. Loistava viimeisteluakin! Joo, siis hyvä. Matala veto ja Vuosi on semmoinen jätkä, että tosta kun se pääsee paukuttaa noin vapaasti, kyllä yleensä heiluu. Tientaa sitten oikeaan laitaan Rauhalalle. Rauhalan pitkä pallo, mutta menee Sirpi Laatsen ylitse. Sirpi ottaa pallon uudelleen, lähtee rakentamaan KPV hyökkäys. Tulee vahvasti, antaa oikeaan laitaan Davde Baalle. Davde Baal lähtee keskittämään maali eteen. Siellä on paikka, pallosori jättää. Ja nyt on Ceesay paikka, tämä pistää pallon maaliin. Kyllä. Ceesay pistää KPV:lle 1-0. Palosaari jatkaa päällään, Daudebaan hyvä keskitys ja maalissa oli mukana myös Sirpi Laatsi, eli tämä oli tämmöistä joukkuepeliä. Kyllä, oli hieno maali, upea maali tuolta ja Kimiltä hienosti jatkopallo tonne Ceesaylle. Hieno maali kerta kaikkiaan, siinä oli monta hyvää syöttöä. Myllymäki avaa peliä jälleen, vielä haetaan pitkään, nyt tulee sinne boksi. Nyt pelaa Palosaari sinne hyvin, tällä hetkellä tulee Matsei Mendi vastaan, Murray! Mendi chippaa maaliin! Siinä oli Petteri loistava niin kuin esityö Palosaarelta ja hyvä viimeistely. Joo, no hyökkäys lähti siitä, että nostettiin pallo Sirpi Laatsen päähän ja siinä oli jätkät oikeilla paikoilla. Niin siinä Sirpi Laatsen takana oli 2-3 ja se tuli Kimille ja Kimi jatkoi se loistavasti. Ja siinä oli liikkeitä joka suuntaan. Tää on se maali, mitä mä äsken toivoin. Tätä toivotte, tää tekee hyvää pelille. Nyt uutta kulmaa, nyt on henki päällä. Lähkää nyt sitä tasoituskoopaa vielä. Nyt tulee jälleen vaarallisesti! Maali! Aivan samanlainen kuin eka. Se tulee kun tarpeeksi yrittäjä. Se taitaa olla sama mies, joka upotti HIK:n muutama vuosi sitten. Champions League karsinassa Jan Kuuppa Ceesay tulee ja puskee voimalla alanurkkaa. Peli on Petteri 2-2. Joo, ei yllätä tuo ekan maalin jälkeen. Mä sanoin, että tämä päättyy 3-2. Liian alhaalla puolustuslinja ja Sirpi Laatsi jää todella yksin. Nyt Haierman hakee siinä ihan... Oi! Oi! Herran aito! Oi! Erittäin huono syöttämistä tuli maan. Ja näin on! Karma is the bit sometimes! Mieletön tilanne! Siinä pimenee ja pettää Eittilä puolustus ihan täysin. Laitepa Kiviniemi hidasta tulemaan, niin Forssell analysoi. Todella surkea syöttö ja ratkaisu. Laittakaa pois pallo pusti, saadaan vähän sähköä tähän peliin. Teemu nostaa käden ilmaa ja pallo lähtee sieltä. Tulee! Se on vielä peli! Se on, onko se itse TPS:n tappaja Irakli Sirpi Laatsen, joka sen käy sinne puskemassa. Laitahan Asis pannuhuone porisemaan ja hidasta tulemaan. Solosen räppi lähtee laulamaan.
Ja se on itse Irakli Sirpilatse, joka on iskenyt TPS-verkkoon Veikkausliigassa. Zibacu. Aidastoon. Mutta loistavasti pelataan sinne vielä. Zibacu pääsee haastamaan. Hänen kaarissa on pakko tulla pilkku, pallo pilkulle. Kuka lähtee ampumaan? Peli oli vielä ohi. 88 minuuttia pelattu. Loistava haaste. Zibacu on mahtava ykköspeli Sirpilatse. Saadaanko tästä vielä sitäkin peli? Nyt äkkiä pallo pilkulle. Henri Myntti varmasti lähtee sitä ampumaan, voisin kuvitella. Henkka pistää varmasti. Vai haluatko Zibacu antaa itse? Taitaa olla. Henkka näköjään kävelee pois. Myntti on näitä ampaa antanut, mutta nyt ottaa tehopörssin johtaja KPV:ltä Zibacu. Hän hankkee, hän ampuu. Vosnet Zibacu on kylmähermoinen kaveri, nyt on kova paikka. Vielä pieni olinkorus tulla peliin. Forsman vastaa Zibacu, mitä Zibacu? Jaa, varma sijoitus, ei se sen kummempaa. Äkkiä pois pallo keskelle, vielä hönkä päälle. Come on, Solosen räpin tähti soimaan täällä. Käykää kuuntelemassa Solonen. Solosen räppi KPV-humpasta. Itse asiassa Jaska on tässä vierellä ollut laittamassa Sipilä. Banner. Nyt olisi Ville Huukkasen laidassa, sinne pallo tulee. Keskitähän Ville maalille. Ville ottaa haltuun. Mitä tekee? Lähtee keskittämään. Hyvä. Nyt on Sirpilatse päin! Näyttää jo, että Viljala saa napattua tuon puskun, mutta ei! Nyt saa tuuletta, huomaa kun tippuu iso apina poikien harteilta. Pusku näytti jo, että jää vähän niinku vajaaksi, mutta sinne vähän painuu takakulmaa. Se ei ollut mikään, paras keso eikä mikään paras pusku, mutta se oli tarkka ja se upposi sinne. Että... Ei siihen, niin on kyllä Sipilä lähellä, mutta varmaan päälle pelaa Banner tämän. Nyt, nyt haetaan mies. Jälleen nyt Mäki. Nyt on Sirpilatse käsi pystyä ja pallo tulee sinne. Siellä on Myntti. Sirpilatse tulee. Irakli Sirpilatse! Ja nyt kyllä! Helpottuu ja tuska purkautuu sekä täällä selostamossa että katsomossa. Siellä oli Sirpillä käsi pystyssä, oli mäellä jalka vapaana ja pallo lähtee lähes identtiseen paikkaan niin kuin ensimmäinen. Jesse, tämä on niin kuin KPV:llä varmaan aika arvokas maali. Tämä on tosi arvokas maali. Nyt saatiin saaja se apina pois selästä. Toivottavasti tässä on vielä muutama minuutti, tärkeitä minuutteja vielä. Mutta... Lähtee pieneen vastuun, joka se KPV:n puolta sinne laidalle ja Vosille Zibacu. Siinä on kyllä pitelemistä, kun se tulee Zibacu ja Cebon. Naama kohti palloa ja Zibacu ottaa tämä lähtee ampumaan! Ronen Aiko! Kaukaan tulee se veto ja yllätty! Ja purkaantuksi on siltäkin melkoiset paineet! Mielletty laukoa Zibacultaakin siihen. Käsittämätön suoritus ihan puskista. Hyvä veto ja alakulmaa uppoa. Käsittämättömän hyvä laukaus. Puhuttiin tätä sillä Oulu-pelissä, että hänellä on hyvä laukaus. KPV:n päässä, mitä tapahtuu nyt? Sirpilatse lähtee liikkeelle. Ja rauha laittaa palloa sinne. Tulee kiertäneen tuokse. Siellä on Sirpilatse. Oh, Janu. Siihen venyy maalivahti loistavasti. Vielä tulee myös Teemäri maali! Tää on lopulta. En tiedä kuka se on ääni pettää. Oisko ollut Mendi? Taitaa olla Mendi. Mies, joka äsken laittoi pilkun tuolla toisessa päässä. Niin siellä tulee ensin Sirpilatselle, sit tulee välillä ylärima ja lopulta, niin kuin Akin kanssa puhuttiin, niin KPV on tullut todella aggressiivisesti noihin kakkos-kolmospalloihin. Ja lopulta sitten Mendi täyttää putsista sen pallon sisään. Tuota, vapaa potkua. Kalliokoski näyttää ja Ylimäki, että sinne boksiin miehet, tehdään tästä tilanne. Mike pelaa sinne hyvin muuten itse asiassa laajalle. Nyt tulee KPV varmasti, Mäki lähtee keskittämään, mutta kun vähän nyt jää mäelle tänään nuo keskitykset uupumaan, kulmat eivät ole tänään parasta mäkeä. Mutta nyt tulee tilanne Palosaari! Kim Palosaari, mies, joka on Juri Puutti Akin kanssa. Tätä varmaan haetaan voimaa boksiin. Tilanteet, joita Palosaari osaa. Hän ei ole pystyy juoksia, mutta hän osaa viimeistellä. Loistava keskitys, loistava pusku, Jas nukkuu aivan täysin. Hyvä Kimi, hieno maali. Pelaamaan omille, niin se oli hieno suoritus. Palosaari pelaa sinne alas, tulee keskitys. Tosi Sirpilatse vapaana, Irakin Sirpilatse! Boom! Nyt murskaantuu iso osa Kotkan haaveista. Ykkösen yksi kuninkaita. Irakin Sirpilatse laittaa kylmää suihkua tällä hetkellä KTP:lle. Ja Kotkaan aivan vapaana pääsee ampumaan. Boom! Ja siitä KPV johtaa tätä ottelua 1-0. Katsotaan, onko meillä jo pannuhuone saanut tänne hidastusta. Sehän rullaa, saadaanko vielä toisen kerran. Sehän tulee keskitys ihan vapaana siinä. Toppari lukee väärin tilanteen. Sirpilatse näistä paikoista. Kuka sen keskittää?